Mun nimi on Anne ja mä oon ammatiltani konduktööri. Sähköasentaja ja työkseni korjailen junia. Se ammattiala on aika sellainen uniikki. Toimin tällä hetkellä liiketoimintaluottamusmiehenä. Joskus tuntuu, että vain toinen kuljettaja voi ymmärtää kuljettajan työtä. 37. vuosi on menossa. Rautatiet on muodostunut osaksi itseään tässä työaikana. Mä oon Falströmin Jyrki, sähköasentaja ja työkseni korjailen junia. 37. vuosi on menossa. Normipäivä alkaa yleensä palaverilla, missä katsotaan vähän, että mikä on junatilanne, miten meillä riittää junat sen päivän lähtöihin ja hahmotetaan vähän niitä töitä, että missä järjestyksessä pitäisi saada kalustoa tienaamaan ja mitä niissä on vikoja tai huoltoja. Sitten tietysti kun tekniikan kanssa ollaan liikkeellä, niin voi tulla hyvinkin, että puhelin soi ja jossain on vähän isompi ongelma ja mennäänkin sen kimppuun. Esimerkiksi junassa, missä on enää pieni hetki lähtöaikaa, niin silloin pitää sen hetkinen työ ehkä jättää siihen odottamaan ja mennä ruuvailemaan sitä lähtevää junaa. Tämä on aika monipuolista työtä ja ei ole ei ole kahta samanlaista päivää. Että huoltotöissä ja vikatöissä niin viat on erilaisia, että toisena päivänä ollaan junan katolla ja toisena päivänä junan alla korjailemassa jotain. Työyhteisö on hyvä ja työnantajakin on ollut aika pitkään turvallinen. Nykymaailman aikaa tietysti meno on vähän muuttunut, mutta kyllä se on se kokonaisuus, että on työ, missä viihtyy. Hyvä työelämä mun mielestä on sellainen, missä sä viihdyt, missä sä pystyt sun vapaa-aikas tai perhe-elämän ja sen työn sovittamaan yhteen mahdollisimman hyvin. Ja hyvä työelämä on myös sitä, että sä pääset itse kehittämään sitä sun työtäsi ja sitä sun tehtävääsi. Teppo Järstedt Kotkasta, ikää 33 vuotta. VR:llä työskentelen tavaraliikenteessä vaihtotyön johtajana tuolla Mussalon satamassa. Mä oon työskennellyt rautateillä nyt 12 vuotta. Se ammattiala on aika sellainen uniikki, että Suomessa ei kovin montaa rautatietoimijaa ole, niin se on yksi ja sama porukka. Mussalon satamahan on pääsääntöisesti vientisatama, ainakin rautateiltä katsoen. Lähinnä meidän työtehtävä siellä on se, että kun tehtailta tulee vaunuja satamaan junissa, niin me toimitetaan niistä junista vaunut asiakkaalle asiakkaan toiveiden mukaan purettavaksi tai kuormattavaksi. Ja sitten siinä kohtaa, kun ne on purettu tai kuormattu, niin me ne haetaan sieltä asiakkaalta heidän toiveiden mukaan taas pois, jonka jälkeen muodostetaan uudet junat, lähtevät junat ja ne lähtee sitten taas uudelle
reissulle hakemaan tavaraa. Omasta ammatistaan pitää olla ylpeä sen takia, että muuten sitä ei jaksa tehdä. Jos sä koet, että sun työllä ei ole mitään merkitystä, niin et sä halua sitä enää tehdä. Mutta mä ainakin itse koen, että mun työllä ja mun tekemisillä on väliä. Ja siksi mä jaksan joka päivä tulla tänne. Mun nimi on Anne. Mä oon ammatiltani konduktööri ja mä oon työskennellyt tässä ammatissa nyt yli 5 vuotta. Työpäivät on normaalisti sellaisia aika hektisiä ja kiireisiä, että vaikka meillä on paljon aamuilta ja yövuoroja sekaisin, niin ei meillä sellaisia rauhallisia hetkiä kyllä tässä ammatissa koeta. Että aina ollaan johonkin tulossa ja jostain lähdössä, että ne on semmoista paikasta A paikkaa B äkkiä. Konduktöörin työssä on parasta se, että saa olla ihmisten kanssa tekemisissä, asiakaspalvella niitä ja työ on siinä mielessä monipuolista ja vaihtelevaa, että se ei ole siinä mielessä geneeristä, että istutaan vaikka toimistossa päivät pitkät, vaan ollaan koko ajan erilaisessa työympäristössä tekemässä erilaisia asioita. Olen tosi paljon tykännyt olla täällä ja olen viihtynyt hyvin. Että tästä on tullut semmoinen ammatti, että jos mun pitäisi nyt tänään sanoa, että mitä mä seuraavaksi rupeisin tekemään, niin en mä osaisi kertoa, koska tässä on niin paljon hyviä puolia. Hyvä työelämä on minun mielestä sellaista työelämää, mitä työntekijä jaksaa tehdä. Jaksaa lähteä aamuisin, iltaisin, öisin, jaksaa lähteä töihin ja nauttii siitä työstä, mitä tekee, ettei se ole sellaista pakkopullaa. Ja Merja Lehtinen, tällä hetkellä työsuojeluvaltuutettuna HKL:n kaikkien työntekijöiden, mutta olen raitiovaununkuljettaja ammatiltani. Välillä voi olla koko päivä toimistolla, vastaan sähköposteihin, puheluihin ja tutustun materiaaleihin ennen työpaikkaselvityksiä ja vaarojen arviointeja. Sitten teen työpaikkakäyntejä. Tapaan meidän työntekijöitä, mutta myös esimiehiä ja työnantajan edustajia. Aika paljon aikaa menee kokouksiin ja sitten nämä tällaiset vaarojen arvioinnit, mitä tehdään ja työterveyshuollon työpaikkaselvitykset. Hyöty siitä, että olen itse kuljettajataustainen, niin auttaa ymmärtämään paremmin sitä kuljettajan työn arkea ja niitä vaaroja, mitä siellä on. Me pyritään siihen, että me tehdään ennakoivaa työsuojelua, eli ei mitään tulipalojen sammuttelua, vaan pyrittäisiin siihen, että ennalta jo katsotaan ne mahdolliset vaarat ja riskit, mitä työpaikoilla on, jotta me voitaisiin välttyä tapaturmilta ja sitten myöskin ohjata työntekijöitä turvalliseen työskentelyyn. Mehän pyrimme siihen, että kirjataan kaikki läheltä piti tilanteet, eli sellaiset turvallisuuspoikkeamat, että meinasi tapahtua jotakin, mutta ei onneksi tapahtunut. Silloin kun 10 vuotta sitten aloitin näissä hommissa, niin HKL:ssä tehtiin silloin ensimmäisen vuoden aikana 1 tällainen turvallisuuspoikkeama-ilmoitus. Ja nyt meillä oli tänä vuonna näitä turvallisuuspoikkeama-ilmoituksia noin 90. Et suunta on se, että niin kun aletaan ymmärtää se, että miten tärkeää on puuttua siinä vaiheessa, kun meinaa tapahtua, jotta päästään kiinni siihen, ettei oikeasti tapahdu sitä työtapaturmaa. AY-toiminta on tärkeää sen takia, että
palkansaajalla pitää olla puolustaja ja heidän äänen pitää kuulua tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa. Jos on joskus jotain epäselvyyksiä tai jotain epäkohtia vaikka, tietää aina kenelle soittaa. Työntekijöiden etuja täytyy ajaa, työntekijöiden oikeuksien puolesta täytyy taistella ja silloin kun me voidaan järjestäytyä porukalla ihmiset, ketä kiinnostaa ajaa työntekijöiden asioita, niin se muodostaa niin kuin edunvalvonnan, mikä on todella tärkeä asia. Nyky-Suomessa tietysti on vaikea kuvitella, että ei olisi AY-liike tämmöinen kuin se nyt on, mutta varmasti asiat olisi toisin ja työntekijöillä huomattavasti heikommin. En mä ainakaan pysty ratkaisemaan, miten sitten jos käy niin, että vaikka tuonne tulee, se on ehkä helpompi, että tulee VOC-kilpailu. Olen Hannu Lappalainen ja VR Track Oy:ssä töissä ja toimin tällä hetkellä liiketoimintaluottamusmiehenä rakentaminen, suunnittelu, mittaus. AY-toiminta on mulla niin kuin verissä ja ei tarvinnut miettiä oikeastaan hetkeäkään silloin, kun 80-luvun alussa esitettiin luottamusmiehen roolia, niin otin vastaan sen välittömästi. Ensimmäisiä kertoja olin luottamusmiehenä 80-luvun alussa ja niistä ajoista on muuttunut valtavasti luottamusmiehen rooli. Sanotaan näin, että viime vuosina on luottamusmiehen asema korostunut. On tullut uusia kilpailutilanteita eri aloille ja sitä myötä on myös sitten TESin heikentämiset tullut tämä jokapäiväiseksi melkein. Että aikaisemmin oli silloin 80-luvun alkupuolella ehkä muutamia kertoja vuodessa jotakin työvuoroihin liittyviä epäkohtia. Huomattavasti vähemmän kuin nyt. AY-toiminta merkitsee minulle edunvalvontaa. Se merkitsee sitä, että ollaan työntekijöiden puolella, pidetään kiinni työntekijöiden eduista, taistellaan työntekijöiden eduista. Se on sitä, että työstä tehdään sellaista työntekijöille, että työstä pystyy nauttimaan ja työssä viihtyy. Työsuojeluvaltuutetun työssä se järjestäytyminen ei saa näkyä, mutta taustaltani sitten silloin kun en ole työsuojeluvaltuutettu, niin ammattiyhdistystyö on kivaa ja siinä saa paljon tietoa ja pysyy niin kuin ajan hermolla. No mä olen ollut aika pitkään AY-toiminnassa mukana ja se tietysti näkyy silleen, että esimerkiksi täällä varikolla niin kun kulkee, niin ihmiset aika paljon kyselee erilaisia asioita liittyen edunvalvontaan ja sitten yleisemminkin esimerkiksi rautateiden tilanteeseen. Jos jollain on jotain epäselvää, niin mä yleensä mielellään otan selvää ja kerron asioita, että se kuitenkin sitten antaa itselleen sitä voimaa, kun on sitä auttamisen halua ja paloa. Päivittäisessä elämässä se näkyy niin, että työssä on sopivasti taukoja, milloin pystyy rentoutumaan. Silloin tällöin pääsee lomille. Työvarusteet, työympäristö, kaikki on sellaista, että työtä pystyy tekemään ilman vaaroja ja mahdollisimman miellyttävästi. Tulevaisuuden näkymät VR:llä niin on aika haasteelliset. Lähiliikenteessä konduktöörien tulevaisuus näyttää hieman epävarmalta. Missä liikennöidään, kuka liikennöi, niin poispäin. On monta kysymystä, mutta todella vähän vastauksia asioihin. Varmasti niin pitkään kuin junia kulkee, niin on myös rautatieläisiä jossakin yhtiössä, jos ei ole VR, niin sitten on joku muu. Että varmasti rautatieläisperinne jatkuu. Raitiovaunun kuljettajien tulevaisuushan on hyvä. Tampereella tehdään jo kovia suunnitelmia raitiovaunuliikenteen aloittamisesta ja Helsinki laajentaa koko ajan, että töitä varmasti riittää raitiovaunun kuljettajalle. Siinä vaiheessa, kun se kilpailu rupeaa kiristymään ja hintoja ruvetaan todella polkemaan, niin siinä vaiheessa esimerkiksi työntekijöiden työehdot niin on todella vaakalaudalla. Toivotaan, että se historiallinen jatkumo, mikä meillä on ollut täällä rautateillä kuitenkin meidän yli 150 vuoden historian aikana, niin
ei päättyisi, vaan ensi vuonnakin junassa olisi konduktöörit sanomassa teille hyvää huomenta ja joku ihminen, kenen hihaa voi sitten aina tarttua ja kysyä, että minne se Oulun juna meni.